Moikka! Kuulettekohan te, mitä mä puhun? Mä ajan täällä kotia kohti synkässä pimeydessä. Ja ajattelin laittaa tämmösen pienen visan. Kuka arvaa, paljonko alusvaateauton mittarissa on kilometrejä? Ystävänpäivänä tuli 5 vuotta siitä, kun alusvaateauto ensimmäiset kilometrit surautti. Mä oon tän ihan siis uutena tilannut tehtaalta. Elikkä melkeinpä nollista lähti kilometrit silloin ja sen jälkeen on sitten tullut ajeltua ympäri Suomen ja tietenkin pääsääntöisesti tässä Pirkanmaalla, mutta onhan tämä käynyt nyt pohjoisessa ja idässäkin tämä auto. Ja suurin osa kilometreistä on tullut alusvaatehommissa. Osa toki sitten tietenkin niillä erikoiskuljetuskeikoillakin, mitä niillä 2 vuotta sitten tein. Tällä samalla työkalulla. Ja näkyy vähän. Vähän kun napsautti valot päälle. Niin. Kuka se tietää, kuinka paljon sitä on rullattu? Ainakin itselle tuntuu, että tämä asento tässä Ivecon ohjaimessa on käynyt hyvin tutuksi. Mutta sillä mä vähän hankaloitan tätä, että suurin osa työajasta on semmoista, että auto seisoo paikallaan. Elikkä ihan niin paljon niitä kilometriä ei varmaan tullut, mitä joku ajattelisi. Elikkä jos tekisi vaikka semmoista työtä, että ajaisi joka päivä Helsinkiin ja takaisin, niin sehän olisikin helppo laskea. Mutta nämä kilometrit on niitä, mitkä tulee sen jälkeen sitä ennen kuin työt on tehty. Suurin piirtein. Semmonen pikkuinen iltavähkinä kuultavaksi. Ja mä voin sitten myöhemmin katsoa vielä tarkkojen kilometrien lisäksi, että paljonko on semmoista myyntiä, minkä mä oon tehnyt tässä autossa. Haluaako joku tietää? Koska mulla on mun Excelissä eriteltynä autossa myydyt. Ja sitten mulla on kotiputiikissa myydyt silloin, kun mulla vielä oli se halliputiikki ja muut putiikit aikaisemmin. Ja sitten mulla on myös esittelymyynti erikseen. Mun mielestä tämmöset on kauhean kiehtovia. Mutta katsotaan, onko ketään muuta, joka tämmöisestä tiedosta, noppitiedosta innostuu. Tämmönen iltapäivitys. Täältä jostain